Eiköhän tässä suurin osa kiinnostuneista ole paikalla. Mä laitan tuota ovea vielä vähän rauhalle. Jes, eli kerron tuosta maanmittausalan kehityskokeet hankkeesta, ja kaikilla hyvillä hankkeilla on aina hieno lyhenne, niin tällä on tommonen Demomami 22, ja todennäköisesti tuun sitten viittaan siihen yleensä tuolla Demomami nimellä. Kuuletteko te minua sinne perälle, vaikka me en puhu tuohon mikkiin? Hyvä. Tässä on aika monta slidea ja 20 minuuttia oli varattu, niin todennäköisesti jää osa noista hieman semmoiseksi pintaraapasuksi, mutta on ajatellut tätä sillä tavoin, että tämä on semmoinen esittely siitä, että mikä tämä hanke on ja minkä näköisiä tuloksia tässä tähän mennessä on saatu ja tolle. Ja sitten jos haluatte siitä syvällisempää tietoa, niin tästähän tulee tuloksena sitten julkaisuja ja muuta hauskaa, niin sieltä voitte sitten syventyä niihin varsinaisiin tuloksiin ja muihinkin tekemisiin. Ja totta kai niistä mielelläni kerron, jos olette kiinnostuneet. Tuossa on hieman asialistaa, eli esittelen tuossa aluksi vähän ylipäätään niin kuin ammattikorkeakoulujen TKI-toimintaa melko yleisellä tasolla, plus sitten se, että mitä me täällä tehdään tai miten me halutaan sitä tehdä. Sitten tavoitteita, eli mistä tässä hankkeessa on kyse, mitä tavoitteita tällä on, mitä hyötyä tällä niin kuin etsitään. Sitten noita kokeiden määrittelyitä, eli tässä on tehty sellaisia kokeita, niin miten me ollaan niin kuin valittu ne, mikä se on ollut se prosessi siinä, mistä ne on syntyneet ne ajatukset. Ja sittenpä noita varsinaisia kokeita ja niiden tuloksia. Tämä hanke on vielä kesken, eli kaikista ei ole vielä lopullisia tuloksia ja osassa on vielä niin kuin ihmettelyä keskenkin, mutta niitä semmoisia ajatuksia, mitä tähän mennessä on syntynyt, niin niitä. Sitten lopuksi niin voidaan keskustella tuosta, jos jää aikaa, eli toi parikymmentä minuuttia oli aika tiukka stintti tuohon, niin yritetään säästää sinne loppuun, niin tämä ei nähdä sitten puolivälistä. Minkä näköinen rosvojoukko meillä on tässä hankkeessa ollut, niin minun lisäkseni on tässä hankkeessa siis projektipäällikkönä, niin meillä on asiantuntijana Ari Tuuliainen, ihan niillä töin. Sitten on Teuvo Heimonen meidän lehtori. Sitten Päivi Rautio, joka on tuolla Kemitornion päässä siellä eri osaamisryhmää, mutta on tässä niin kuin omalla panoksellaan mukana, ja sitten Timo Karppinen. Timo on ainoastaan sitä intrasta löytänyt kuvaa tuohon. Noin, tämä on varastettu suoraan meidän koulun noista omista materiaaleista, niin kuin Lapin AMKin TKI-toiminta, ja tämä käsittää nyt niin kuin koko meidän pumpun TKI-toimintaa, ja tämä on jo pari vuotta vanhakin tämä slide, eli nämä volyymit on tästä kuitenkin kasvaneet, mutta että minkä näköistä tämä touhu ylipäätään on, niin siinä liikkuu useita miljoonia euroja rahaa, johon me sitten imetään yleensä niin kuin ulkoista rahoitusta, millä sitä tehdään sitä toimintaa. Siinä on aika paljon porukkaa, eli nyt tässä vuonna 2021 on ollut 365 henkilöä mukana, ja yhteensä syntynyt tuon verran henkilötyövuosiakin siitä, ja sitten aika hyvä määrä myös julkaisuja. Suuri osa pyörii tuolla EAKR, eli Euroopan aluekehitysrahaston rahoituksella, ja tästä niin kuin meidänkin osaamisryhmä älykäs rakennettu ympäristö, niin senkin toiminnasta niin vielä isompi prosentti on EAKR. Jonkun verran siellä on myös noita tommosia kansainvälisiä rahoituksia ja muuta. Mutta se rahoituspohja on pikkusen erilainen mitä yliopistoilla, mutta semmoinen sama suuntainen. Sitten tuosta Tekusta, että mikä se on. Eli tämä on meidän niin kuin tämän älykäs rakennettu ympäristöosaamisryhmän, johon kuuluu siis rakennustekniikan koulutusala ja maanmittaustekniikan koulutusala, niiden tiimit. Niin näiden tällainen palvelukonsepti, ja voidaan puhua myös semmoisesta monialaisesta tutkimusryhmästä, jossa on tarkoituksena niin kuin yhdistää tekniikka, liiketoiminta ja muotoilu, ja sitten näitä tämmöisiä tutkimus-, kehitys-, innovaatioasioita niin kuin ajatella sen hyötynäkökulman eestä yhdistää näitä asioita. Eli niin kuin enemmänkin tuoda sitä semmoisena, voitaisiin tavallaan puhua jo
hieman semmoista palvelututkimuksestakin tai jostain tämmöisestä niin kuin palvelutoiminnasta. Eli tämä niin kuin semmoisesta perustutkimuksesta niin eroaa hyvinkin paljon. Mitä tuommoisia osaamisalueita tai niitä näin niin kuin tekniikan kompetenssia tuossa on, niin on listattu tuohon, jotka on perinteisesti olleet tuossa tai pitkään olleet energia, IoT ja kestävä rakentaminen ja nyt pikkuhiljaa myös maanmittaus. Ja näitä asioita halutaan tuossa Tekussa tehdä sillä tavoin, että siinä nyt niin kuin, siihen johonkin ongelmaan kehitetään ratkaisua, eikä niin, että sitä tehdään niin kuin nyt vaikka tälleen maanmittauksen hankkeen, että nyt maanmittaajat omissa pienissä päissään miettii, että mitä leluja olisi hauska räpeltää ja sitten siihen keksii jonkun tämmöisen hauskaa aiheen, että me päässään värkkään niillä leluilla, mikä toki on sekin ihan hauskaa, mutta että niin kuin tämmöisiin ihan niin kuin tarvelähtöisiin ongelmiin kehitettäisiin ratkaisuja, otetaan niihin sitten semmoiset tarpeenmukaiset kompetenssit ja käytetään niitä siihen. Suuri osa toiminnasta on tuommoisia tarvelähtöisiä protoja ja demoja ja yleensä alueellisten PK-yritysten kanssa, eli se on niin kuin ne pääasialliset asiakkaat siinä. Iso osa tästä pyörii tosiaan sillä EAK-rahoituksella, on myös sellaista ihan palveluliiketoimintaa, että joku yritys tulee niin kuin rahanipun kanssa, että tehkää meille tämä joku juttu, tuossa on teille rahaa siihen. Mutta tällä EAK-rahoituksella niin me pystytään tekemään näitä niin kuin semmoisina julkisina hankkeina ja niin kuin julkisina myös ne tulokset. Eli vaikka ne ideat otetaan tai niitä pyritään joltain yrityksiltä hakemaan, niin ne auttaa niiden yritysten lisäksi myös sitä aluetta ja sen niin kuin liiketoimintaa, elinkeinoelämää muutenkin. Mikä tässä hankkeessa sitten on ollut ajatuksena, niin tämmöisiä yleistietoja tästä hankkeesta, niin tämmöinen maanmittausalan kehityskokeet loppuu ensi kuun loppuun, ellei me hae jatkoaikaa, ja sen kokonaisrahoitus on ollut tuommoinen reilu 200 tonnia, ja se on EAKR:stä rahoitettu. Me ollaan siinä niin kuin päätoteuttajina, tai niin kuin toteutetaan tämä hanke, mutta sitten yhteistyössä muiden toimijoiden niin kuin tuommoisten yritysten ja sitten kunnallisten ja vähän ehkä valtion lafkojen kanssa. Tavoitteet. Tässä on aika pitkä teksti, mutta mikä tässä on se semmoinen ylemmän tason tavoite, niin pyrkiä tällä parantamaan sitä TK-yhteistyötä Lapiamkin ja sitten näiden niin kuin yritysten ja julkisten toimijoiden kesken. Eli vaikka tässä nyt tehdään ihan semmoista teknistä tekemistä, niin tämä on meidän semmoisia ensimmäisiä hankkeita, niin tällä pyritään myös vähän niin kuin herättelemään ja ravistelemaan niitä toimijoita, että meistä voi olla niin kuin apua muutenkin kuin siinä, että me niin kuin tuotetaan teille maanmittausinsinöörejä sinne töihin, että niin kuin meistä voi olla niin kuin tälläkin tavoin heille hyötyä. Tässä toteutetaan sitten varsinaisesti 4 sellaista koetta, kokeilua, demoa, protoa, miksi niitä haluakaan nimittää, jotka voi olla sitten tuommoisia teknologisia tai teknillisiä tai menetelmällisiä ja sitten myös, että ne olisi niin kuin liiketoiminnallisesti perusteltuja, se, että mitä niissä touhutaan. Tämä on noille yrityksille maksutonta toimintaa, EU-rahalla tehtävää julkista toimintaa, josta ne tulokset on sitten myös julkisia. Eli vaikka tässä niin nämä ongelmat on sieltä yrityksistä otettu ja tavallaan tehdään sen jonkin yrityksen tarpeisiin, niin se niin katsotaan, että se joku yritys on siinä liiketoiminnassa hoksannut jonkun ongelman, niin se on silloin niin tälleen markkinallisesti perusteltu ja se auttaa sitten niin laajempaakin pakettia. Miten me ollaan sitten lähdetty hakemaan näitä ajatuksia, että mitä me lähdettäisiin tässä tekemään tässä itse hankkeessa, niin me ollaan alkuun kontaktoitu yli 30 toimijaa. Pääpainona alueen PK-yritykset, ne on niin kuin ne, ketä me ensisijaisesti haluttaisiin palvella ja mihin ehkä toi niin kuin rahoituskin meitä ohjaa, mutta sitten yleisestikin muita tekniikka-alan yrityksiä, niin kuin isompiakin kuin PK-yrityksiä sekä toki pienempiä ja sitten kunnallisia toimijoita. Tuossa kuvassa on Lapin maakuntamuseo, tai Lapin maakuntamuseossa ollaan käyty heitä haastattelemassa ja ihmettelemässä heiltä ideoita. Siinä on maakuntamuseon arkeologia,
rakennetun kulttuuriperinnön amanuenssi ja sitten on museon johtajakin siunannut meitä läsnäololla. Siinä on Arilla Stetsoni päässä, niin voitettiin samaan tien arkeologien luottamus. Saatiin kerättyä noista sitten semmoisia ideapapereita 14 kappaletta, eli puristettua niistä toimijoista niitä ajatuksia, mitä ongelmia niillä on, ja niin kuin ihan jopa semmoisia suoria ehdotuksiakin. Noita sitten ihmeteltiin semmoisten, se nyt on hieno sana, business case, vähän oksettaa minua samaa sarjaa kuin pöhinä ja synergian kanssa, mutta semmoisilla tarkasteluilla sitä, että niinku siitä löydettäisiin semmoisia niinku oikeita hyötytavoitteita ja oikeita ongelmia, joihin sitten olisi niinku oikeita ratkaisuja. Näistä valittiin sitten 4 semmoista koetta, demoa, protoa, pilottia, ja ne on lueteltuina sitten tossa, ja sitten seuraavaksi katsotaan niitä jokaista vähän yksityiskohtaisemmin. Eli siinä oli tommonen arkeologinen tarkkuusinventointi, maakuntamuseo on siinä pääasiallinen niin kuin kumppani tai tommonen yhteistyötaho. Sitten oli satelliittiriippumaton maastopaikannus Maavoimien tutkimuskeskuksen kanssa. Siinä on myös matkailupalvelut, pelastuspalvelut hyötyy tuosta. Maastomallituotantoa tuommoisessa kunnallisessa infrahankkeessa sekä sitten myös tuommoista avoimiin aineistoihin ja ohjelmistoihin perustuvaa maastopyöräreittisuunnittelua. Tervetuloa. Noin, tuosta arkeologisesta tarkkuusinventoinnista, nyt heti möykkään tänne. Arkeologinen tarkkuusinventointi, jossa oli tarkoituksena sitten, tai se niin kuin ongelma, mitä tässä ihmeteltiin, niin oli se, että jos on tällaisia laajoja arkeologisia kohteita, joista täytyisi niin kuin inventoida, dokumentoida paljon sitä tavaraa, niin ne mittaustekniikat, mitä noissa yleensä käytetään, ne ei välttämättä niin kuin pysy perässä siinä. Et siitä tulee hirveän raskasta, kallista ja aikaa vievää, tai sitten se laatukin saattaa olla heikkoa. Ja tähän oli tuollainen pilottikohde Savukoskella, semmoinen ihan ymmärtääkseni arkeologisestikin tosi mielenkiintoinen kohde, sekä sitten tehtiin toinen testi Tornion susihaudalla, missä on myös sellainen arkeologinen kohde. Tämä oli Lapin maakuntamuseon kanssa, mutta sitten muita sellaisia kiinnostuneita tai hyötyjiä tästä on niin mittausyritykset ja sitten näitä arkeologisia kenttätöitä tarjoavat yritykset. Eli olen tämän myötä niin päässyt semmoiseen ymmärrykseen, että ison osa noista arkeologisista kenttätöistäkin niin suorittaa siis yritykset, joilta ostetaan se palvelu. Tässä semmoisia ominaispiirteitä tuolle, niin dokumentointi on hyvinkin oleellista jokaisessa vaiheessa. Ja sitten monesti vältetään kajoamasta niihin asioihin. Ja sitten eritoten, jos niihin nyt kajotaan niihin asioihin, niin sitten se olisi kiva saada dokumentoitua, että se konteksti niissä, arkeologinen konteksti säilyy. Tämä on ollut siinä mielin niin kuin mukava tätä koetta tehdä, että nämä tämmöiset mittausmenetelmät on niille arkeologeille, kenen kanssa itse olen ollut tekemisissä ainakin, niin silleen jokseenkin tuttuja. Että se on niin kuin heidän opetuksessa ainakin jollain tapaa mukaan. Että ollaan niin kuin pystytty puhumaan ehkä silleen paremmin samaa kieltä kuin mitä monien muiden ei-maanmittaajien kanssa. Tuossa Savukosken kokeessa oli tämmöinen keissi, jossa tämmöinen laaja maastoalue, jossa epäiltiin tai niin kuin oletettiin, että siellä olisi paljon niin kuin tämmöistä arkeologista tai tämmöisiä arkeologisia mielenkiinnon kohteita, niin se seulottiin ja merkittiin sitten metallin ilmaisimin. Siellä oli sellainen vapaaehtoisista koostuva etsintäryhmä, semmoisia vanhoja ukkeleita Sallanperältä, jotka harrastaa tätä. Voin kuvitella itsenikin sinne muutaman 10 vuoden päästä. Ja nämä sitten mitattiin ihan normaalisti satelliittipaikantimiin ja sitten alue niin kuin ilmakuvattiin ja sitten tämmöisiä löydettyjä esineitä kanssa niin keilattiin ennen nostoa.
Mikä tässä niin sitten on lopputulemana niin tämmöisistä tavanomaisista mittaustekniikoista, jotka niin maanmittailee aika ominaisia juttuja tai semmoisia niin tavanomaisia juttuja, niin niistä on niin tämän koko luokan arkeologisessa tutkimuksessa merkittävää hyötyä. Että niin kuin, siellä olisi jäänyt todella paljon informaatiota, joko dokumentoimatta tai sitten se niiden dokumentoinnin laatu olisi ollut heikko ilman tämän tapaisia menetelmiä, jotka niin kuin meille maanmittajina on aika normaaleja. Sitten toinen meininki, niin tämmöinen susihaudan maastokohde, joka on käytännössä nyt tommoinen monttu. Siinä on ollut sellainen kivinen oktakonimuodostelma, joka nyt on sitten aikojen saatossa niin kuin ymmärrettävästi hieman elänyt. Niin tässä meillä kiinnosti, että miten tämmöiset vähän niin kuin keilausmenetelmät tai tämmöistä niin kuin, semmoista 100 tonnin laserkeilainta kevyemmät menetelmät luoda niistä pistepilviä, niin minkälaista laatua niiltä on niin kuin odotettavissa tämmöisessä maastokohteessa. Siinä otettiin testiin toi Leican GS18i satelliittipaikan, niin jossa inerttiamittausyksikkö ja kamera, eli sillä voidaan niin kuin tehdä kuvia ja niistä laskee fotogrammetrinen pistepilvi. Ja sitten iPhone 12 Pro, jossa on tommonen time of flight keilain. Tiedä haluanko sitä keilaimeksi kutsua, mutta kuitenkin sellainen anturi, jolla voisit myös tuottaa niitä pistepilviä. Näistä tuo pohja-aineisto tehtiin ihan sillä meidän ZF Imagerilla. Siinä meni suuri osa niistä asemista mönkään pakkasen vuoksi ja sitten seuraavana päivänä tuli lumi, niin sinne ei ole niin kuin enää päästy. Eli meillä on vain yksi asema niin kuin yhdestä asemasta keilattu sille, että siihen voidaan luottaa. Se oli onneksi ehkä oleellisin niistä asemista, mutta se ei ole ihan niin kattavaa, mitä me haluttiin. Tämän lisäksi meillä on nyt sitten yksi opinnäytetyöntekijä tekee tuommoista, itse asiassa varmaan para-aikaa, ellei nyt ole täällä salissa, niin tuolla kellarissa tekee sitten semmoisia testejä, missä me niinku simuloidaan tätä samaa asiaa niin tuommoisella puhelimen keilaimella. Tuossa näkyy niitä aineistoja. Mulla olisi näistä hienot videokki, mutta en nyt ala näyttämään niitä ajankäytön vuoksi tuossa. Mutta tuommoisia pistepilviä niistä saatiin. Ne alkoi itse pyöriä. Sitten kuinka tätä näiden laatua on sitten lähdetty tarkkailemaan, niin tämmöisin vertailuin tai laskennoin pääasiassa Cloud Comparella. Nyt tässä on sekä tuolle GS18i:lle että tälle iPhone 12 Pro:n aineistolle niin molempia verrattu siihen ZFM-aineistoon. Eli tässä niille pistepilville niin on laskettu tuommoinen yksi niin kuin ominaisuustieto sinne lisää, että kuinka kaukana nyt tässä esiin nämä Leica GS18i tuottama aineiston pisteet on siitä ZFN aineiston pisteestä. Eli jokaisella pisteellä niin kuin ominaisuutena sen etäisyys siitä lähimmästä ZFN pisteestä. Sitä voidaan sitten tuommoiseen histogrammiin pläjäyttää. Näiden analysointi meillä on niin kuin vielä kesken, että me pystytään tämä niin kuin matemaattisesti teille perustelemaan, että mikä tässä nyt on semmoinen oletettavissa oleva luottamusväli tolle, mutta tuolta niin kuin näyttää tällä hetkellä nämä histogrammit noilla. Tämä on toki hieman harmillista, että toi ei ole täysin kattava toi aineisto nyt, mikä meillä oli siinä pohjalla. Tuossa on vaan muistutuksena itselleni, että tästä tehdään tuon maakuntamuseon kanssa julkaisu tuommoiseen lehteen kuin Muinaistutkija, joka on ymmärtääkseni kotimaisten arkeologien semmoinen ainakin yksi tärkeimpiä julkaisuja. Olen siitä innoissani. Sitten on tämmöinen satelliittiriippumaton maastopaikannus, jossa on tavoitteena tämmöinen suhteellinen paikannus ilman satelliitteja tai satelliittipaikannusjärjestelmää noin 4 kilometri maastoalueella. Tässä, miten me lähdettiin lähestymään tätä, niin me testataan erilaisia kuluttajatasoisia visuaalis-inertiaaliseen odometriaan kykeneviä laitteita. Kerron tässä kohta, mitä se tarkoittaa. Tarkastellaan sitä myös noiden pseudoliittiavulla, ei siitä tehdä testiä, ellei siihen löydy nopeasti jotain opinnäytetyöntekijää, joka olisi sitä innostunut siihen tarttumaan.
Eli tuommoinen visuaalisinertiaalinen odometria yhdistää niin kuin kuvilta saatavan tiedon sekä sitten se inertiamittausyksikön tiedon. Ja sen perusteella voidaan niin kuin esimerkiksi laskea tuommoisia niin kuin trajektoreita, missä se vekotin on kulkenut. Ja tässä nyt on juurikin niin kuin ajatuksena, että meillä on esimerkiksi joku tunnettu lähtöpiste, sillä käydään niin kuin heittämässä humppaa siellä ja sitten tullaan vaikka samaan lähtöpisteeseen vertailla, että kuinka kaukana se on siitä, mitä sen pitäisi olla. Toistaiseksi näissä alustavissa testeissä niin on ollut hyvin vaihtelevia tuloksia, tosi huonojakin tuloksia, ja tuolla ympäristöllä on ymmärrettävästi suuri vaikutus siihen, koska siihen käytetään niin kuin kameroita siihen avuksi. Ei ole sinänsä mitään niin kuin uutta juttua, mutta että tässä juurikin niin kuin sovelletaan näitä tämmöisiä kaupallisia ratkaisuja tuohon. Tästä on tarkoitus tehdä tuommoinen ihan maastokoe tässä lähiaikoina. Meillä on testissä siinä 4 tuommoista ihan hyllystä kaupasta saatavaa kuluttajalaitetta. Nyt 2 stereokameraa, Z2 ja sitten toi RealSense ja sitten on 2 älypuhelinta, iPhone ja Google Pixel. Tuossa iPhoneissa on myös semmoinen lidari, tuossa Pixelissä ei ole. Silloin kun noihin iPhoneihin niitä lidareita, niin samaan aikaan tuli myös niihin Android-laitteisiin, mutta ne on pikkuhiljaa nähtävästi karissu niistä Android-laitteista pois. En ole ihan varma, mutta oletan, että se johtuu siitä, että kuluttaja ei tee sillä käytännössä mitään. Apple sitä ei voi sitten taas ottaa pois sieltä, koska sinne myöntäisi, että ne olisi tehnyt virhe. Apple ei tee virheitä. Näissä ohjelmista me käytetty sit yleensä, niin kuin tuossa on Stereolabs, eli sen ZEDin-valmistaja omaa ohjelmistoa, ja sitten Teuvo on myös tehnyt siihen niin kuin omia virityksiä. Sitten tuossa Intelillä sen oma ohjelmisto sekä tämmöinen kotimainen startuppi Spectacular AI, niin niiden ohjelmisto on myös siinä hyödynnetty. Näillä puhelimilla käytetään sen niin kuin Applen sekä Googlen omaa semmoista lisätyn todellisuuden semmoista pakettia, joiden päälle on sitten, nämä on itse asiassa eräästä korealaisesta yliopistosta, nämä, jotka niin kuin onkin sieltä niitä haluttuja asioita ja esittää ne sitten halutulla tavalla. Tuossa hieman niistä pseudoliittiasioista, näitäkin on niin kuin siis tutkittu aikaisemmin ja jopa niin kuin siis ihan testailtukin, mutta käytä siihen sen enempää aikaa. Sitten on tuo maastomallituotanto tuommoisessa kunnallisessa infrahankkeessa, jossa lähdettiin hakemaan semmoisia vaihtoehtoja perinteiselle täkymetrimittaukselle, eli sille, että siellä on Aki ja Jussi ja autoavaimet, menkää ja tehkää, että mitä vaihtoehtoja semmoiselle olisi. Tällähän nyt on toki niin kuin mobiililaaserkeilaus ja tommonen, jotka on niin kuin todistetusti ihan toimivia ja kustannustehokkaita tapoja, mutta sitten myös tämmöisiä, että löytyisikö näistä joitain semmoisia monikäyttöhyötyjä esimerkiksi noiden keilaavien täkymetrien kanssa. Tämä on Rovaniemen kaupungin kanssa yhteistyössä muita hyötyjä jäänyt esim. Nämä mittausyritykset ja erilaiset suunnittelutoimistot. Ja sitten myös noita kaupungin mallintamisen YIV-yhteen sopivuuden aiheita. Lainaan rantasina kohteena otettiin SX10 ja GS18i siihen testiin. Sitten myös kirjallisesti siitä mobiililaserkeilauksesta ja erilaisista SLAM-menetelmistä. Tuossa SX10 keilauksessa niin sekään nyt ei mitään niin kuin älyttömän nopeaa touhua ole. Siinä tuli kojeasemia tosi paljon. Siinä Ari ja Juha teki kyllä niin kuin tarkkaa ja perusteellista työtä sen kanssa. Pisteitä siihen tuli noin 400 miljoonaa ja pistetihöyskin oli aika hyvä. Miten tähän on mennyt niin kuin aikaa, niin tämä on ollut silti paljon nopeampaa, mitä se normaali taiteviivan mittaaminen siellä, mutta sitten se, missä se tasoittuu, niin on todennäköisesti tuolla editoinnissa. Tässä nyt on ehkä vähän harhaanjohtavasti toi 30 tuntia mennyt siihen, että on saatu pistepilveksi, niin siinä todellisuudessa ei 30 tuntia oikeasti mene, koska tuohon 30 tuntia on sit sisällytetty sitä, että tämän kanssa on ollut ongelmia ja niitä on sitten jouduttu ratkomaan niitä ongelmia. Eli jos kaikki menee silleen niin kuin sen pitäisi mennä, niin siinä ei niin kuin nokka kauaa tuhise, kun sen tuolta niin kuin laitteelta pykäisee pistepilveksi. Mutta sitten ehkä semmoisena muistutuksena osoituksena siitä, että jos tämmöisen kanssa on ongelmia, niin sit siinä on ongelmia.
verrattuna siihen, että on tämmöinen normaali täkymetrillä ja kepsillä tehty taiteviivamittaus. Sitten tuolla GS18i, joka on kuvaantava kepsi, niin vielä väärinkäytettiin sitä, eli tätä nyt ei tosiaankaan tähän ole suunniteltu, mutta teipattiin se jollekin ääliölle selkää ja heitettiin se sähköpotkulauvan kyytiin ja sitten ajeltiin sillä sitä lainanrantaa ees taas. Tämä tehtiin ainoastaan väyliä pitkin, vaikka siinä oli muitakin kuin väyliin kuuluvia juttuja. Siinä ei mennyt noin 2 tuntia ja siinäkin ne suurimmat viivästykset tuli siitä, että se RTK-ratkaisu menetettiin joko katveitten tai sitten vauhdin takia. Ja sitten nuo kuvasarjat on rajallisia, eli sillä pystyy ottaa niitä vaan minuutin kerrallaan. Niistä tehtiin fotogrammetrinen pistepilvi. Siinäkään ei mennyt kuin reilut tunti sen laskennassa. Tuossa on kyllä suhteellisen vihainen kone, millä se on laskettu, mutta ei nyt mikään supertietokone ole tuokaan. Tämä on sitten huomattavasti harvempaa tämä aineisto, eli se on noin 6 miljoonaa pistettä verrattuna siihen keilattuun, missä oli 400 miljoonaa. Tuossa niitä on vertailtu laitoksen 5 pisteen aineistoon, mikä siis ei ole sekään mikään absoluuttinen totuus, eli tämä nyt ei niin kuin ehkä kerro siitä absoluuttisesta tarkkuudesta, mutta niin kuin niitä semmoisia keskinäisiä suhteita noilla. Tämä nyt on värjätty silleen, näillä on tehty semmoinen myös samantyyppinen laskenta, eli verrattu jokaiselle pisteelle laskettu sinne arvo, että kuinka paljon se eroaa siitä vertailupinnasta, joka on tällä hetkellä se laitoksen 5 pisteen aineisto. Ja punaisella näkyvät on korkeammalla ja sinisellä näkyvät matalemmalla ja valkoisella olevat on justiinsa. Ja niin kuin voisi olettaakin, niin täällä nämä alueet, joilla on paljon kasvillisuutta, niin ne on hieman korkeammalla. Ja onneksi noita matalemmalla olevia ei kovin hirveästi ole. No on itse asiassa sattumalta melkein samalla viikolla tehty tämä laitoksen niin kuin keilaus tolle, mitä nuo meidän mittaukset tapahtuu. Siinä on myös niitä pläjäytetty histogrammia. Se nyt on sattunut tosi hyvä värijäys, mutta se käy tuolla, jos ette näe kunnolla sitä. Nämä vaikuttaa, tai molemmat tottelee aika hyvin normaalia kaamaa, mutta että näidenkin semmoinen syvällisempi pohdinta on vielä kesken. Sitten vielä kerron nopsasti tuosta yliajalla tuosta open source maastopyöräreittisuunnittelusta, niin mikä tässä on ollut lähtöajatuksena, niin se, että näiden maastopyöräreittien kysyntä on lisääntynyt ja muuttunut sekä määrällisesti että laadullisesti. Niillä on nykyään paljon enemmän käyttäjiä, niillä on myös niinku erilaisia ja vaativampia käyttäjiä ja sitten on myös niinku semmoista monikäyttöä niille ja tommoista. Mutta se niiden suunnittelu on usein hyvin tuommoista manuaalista ja karkeaa, eli se on monesti nykyään mallia ruutupaperi tai se Norttiaskin kansi, ja suuri osa niistä ratkaisuista tehdään edelleen siellä maastossa, mikä ei aina ole kovin tehokasta. Tässä on pääasiallisena kaverina ollut Roll Outdoors, joka ainakin noita meidän niin Ounasvaaran reittejä minusta on rakentanut ne ja ylläpitää niitä, saatan olla väärässäkin. Sitten lisäksi niin, Routamappi ja Tommia on häiritty tähän ja sitten Suomen Maastotieto Oy:tä myös. Mikä tässä on tavoitteena, niin selvittää, että mitä ja miten voitaisiin sitten siirtää niin kuin toimistotyöksi tätä suunnittelua, mikä voisi niin kuin tehostaa sitä, tehdä niistä ratkaisuista paremmin kohdennettuja ja perustellumpia, maastotyöt vähenee, laatu paranee ja ylipäätään tehostuu. Tässä on sitten tehty huomattava määrä erinäköisiä testejä, kokeita, kehitystä, selvityksiä ja niiden pohjalta myös jopa ehdotuksia. Tässä on pääasiallisesti tätä tehneet Teuvo ja Päivi ja ovat kyllä tehneet hyvin perusteellista työtä. Tuossa on muutamia niin kuin aineistoja, mitä on käytetty näiden niin kuin laitokselta saatavien lisäksi, niin niitä on muun muassa tuommoisia nyt vaikka joku laji-info, niin sieltähän me voitaisiin tämmöisiä aika niin kuin perinteisiä paikkatietojuttuja, että jos meillä on joku reitti, niin me voidaan sieltä niin kuin kysellä, että onko tässä ollut nyt vaikka jotakin uhanalaisten lajien havaintoja, joita meidän täytyisi sitten siinä suunnittelussa totta kai ottaa huomioon. Työkaluja, niin Qgis on ollut pääasiallinen, sen eri kaikki liitännäiset ja tommoset, Sagaa, MATLAB ja Octavea, ehkä Google Maps Prota.
Semmoisia asioita, mitä tässä on ihmetelty, niin geometriaan liittyen useitakin kaltevuudet esimerkiksi ei ole ihan niin yksinkertaisia, mitä voisi näin aluksi olettaa, mutta että näilläkin on omia suunnitteluperusteitaan, niin tässä semmoisena visiona voisi olla niin kuin näiden kaikkien soveltaminen semmoisen kuukisin liitännäiseen, jolla voisi tehdä ehkä jopa niinkin hienoja temppuja, että sille ohjelmalle nyt vaikka annetaan joku alue, että tahtoisin suurin piirtein tänne pyöräilyreitin ja sitten joku niinku parametrit sille, että minkä näköinen se reitin pitäisi olla ja sitten se laskee sieltä parhaan reitin meille ja tehostaa sitten sitä meidän suunnittelua sen avulla. Samalla se nyt voisi vaikka esimerkiksi onkia sinne kiinteistöomistajia, näitä lajitietoja, suojelualueita, kaikkea muuta hauskaa ja hyödyllistä. Maisematietoja ja maapohjaa myös. Jeps. Menin hieman yli, niin lopetan nyt monologiini tähän ja onko teillä mitään kysyttävää tai kommentoitavaa? Teillä oli vissiin niitä opinnäytetyöaiheita vielä auki siellä, niin Joo. saattaisi opiskelijoita kiinnostaa. Joo, kyllä. Opinnäytetöiden tuolla Moodle-työtilassa on sellaisia aiheita listattu, mitä tälle hankkeelle voisi tehdä, semmoisia, jotka vähän syventää jotain tiettyjä juttuja tuossa, tai mitkä meillä tässä hankkeessa vielä kiinnostaisi, mutta joita ei välttämättä muutoin ehitä tai pystytä tekemään. Niistä on lähetetty myös sähköpostia kaikille opiskelijoille. Niiden aikataulu vaan voi olla hyvin tiukka, mutta se ei siihen itse oparin raportointiin vaikuta, eli sitä ei tarvitse olla maaliskuun loppuun mennessä oparia valmiina, kunhan vaan tämä työ on siinä itsessään valmis. Onko muita asioita? Joo, mulla on pieni asia liittyvä kysymys. Joo. Kun te mainitsit sen tietokoneen suunnittelun tuossa noin, ja tulevaisuudessa on vankin tietokoneet, missä bitti voi olla samaan aikaan 1 ja 0, niin miten sä näet nyt vankin tietokoneiden vaikuttamisen näihin erilaisten programmetrisiin ja muihin operaatioiden luomiseen? En oikein mitenkään, en ole ajatellut tuota asiaa, mutta kiitos kun huomautit tuosta. Tuo on kyllä semmoinen asia, johon täytyy paneutua. Joo, minun ymmärrys ei riitä arvioimaan, minun ymmärrys kvanttitietokoneista ja kvanttifysiikasta ei riitä arvioimaan niiden vaikutusta tuommoisiin laskentatehtäviin. Joo. Se vähäinen ymmärrys, mitä mulla asiasta on, niin en tiedä vaikuttaako se hirveästi tuommoisiin mekaaniskaltaisiin laskentatehtäviin, että onko se niihin hyvä, mutta tosiaan en tiedä aiheesta kovinkaan paljon. Semmoinen ymmärrys mulla on. Korjatkaa, jos olen väärässä. Jos ei muuta, niin kiitos. Ja jos olette kiinnostuneet lisätiedoista, niin laittakaa mulle viestiä tai ottakaa jotenkin muutoin yhteyttä, kerron mielelläni tästä lisää. Ja meillä on niitä opinnäytettyjä aiheita myös, ja sitten jos tässä on myös yritysten tai muiden edustajia, niin jos teillä on hyviä tai miksei huonojakin hankeideoita, niin mielelläni kuulen myös niitä. Kiitos.